No niin, täältä me löydettiin ihan julkisuudenkin henkilöitä, niin tuossa jo kerittiin vähän juttelemaan, että alkaa olla niinku rallia ilmassa, niin hei, millä fiiliksellä tämän vuoden MM-ralli? No tosi hyvällä, että tää on aina vähän tää, kun ennen odotellaan tässä vielä puoli tuntia ennen shakedownia, niin minuutit menee hirveän hitaasti, mutta sitten kun tää lähtee käyntiin, niin se on yhtäkkiä onkin sunnuntai, että Kyllä. joka hetkestä pitää saada nauttia, tää on hauskaa. Hei, semmonen vielä, mä olen lähes kaikilta, ketä mä oon haastatellut, kysynyt, että kuka voittaa tänä vuonna, niin onko tämä Samin heiniä tänä vuonna? Kaikki sanoo, että Sami, mikä tietenkin on ihan hyvä veikkaus. Mä oon sen verran tämmönen, aina sit pitää jotain vähän varianssia saada näihin veikkauksiin, niin yleensä Viron voittajat ei ole ihan hyvin pärjännyt Suomessa, niin mä heittäisin, että se on niinku Sulberi nyt sitten. Vähän, jos se vaikka pysyisi tiellä, niin Kyllä. se olisi sitten Oliverin vuoro. Erittäin hyvä veikkaus. Mutta hei, kiitoksia. Oikein hyvää rallia sulle. Samoin. Hyvä, kiitos. Kiitos.